Moro! Tuli tosiaan ostettua kauheilla ja skeittilaudan osia ja niistä pitäisi sitten väkertää kokonainen setti. Mulla on aiemmin ollut vaan niitä halpoja markettilautoja, eli tää on ensimmäinen minkä kasaan itse netistä hallituilla ohjeilla. Koitan tässä samalla selostaa, että minkälaisia osia on tullut ostettua ja pahoittelen jo etukäteen ralli-englantia, kun en minä niitä nimiä osaa lausua. Eli meikän paketista löytyy tämmönen 8-tuumainen Powell Peralta Flight dekki. Tää on tehty vaahterasta ja lasikuilusta. Vaikka tää on kevyempi ja ohuempi kuin normaali lauta, niin on nähnyt paljon videoita, kuinka tää ei mene rikki, vaikka masterilla ajelisi päältä. What? Lose its path, stay stiff, and true to its shape. Etissäni väittää, että joustavuuden takia tällä on helpompi hypätäkin. Mulla on justiin polvi leikattu, niin ei uskalla vielä lähteä kikkailemaan, mutta katsotaan sitä sitten keväämällä. Tosiaan tilasin kaikki osat sellaisesta paikasta kuin Dylans Trading. Niillä on siis verkkokauppa ja myymälä Turussa. Tällä koodilla saa aika hyvin alennusta sieltä. Pistän vielä linkin tuohon alas näkyviin, käykää tsekkaa. Sitten mulla on tämmönen Critchley-merkkinen Pro Grippi. Ei sitten mitään käy, miten se kuuluu lausua, mutta joo. Mä rulaan itse goofina, eli oikea jalka edellä. Ajattelin laittaa tän niin päin, että pystyn itse lukemaan ton teksti, niin muistan ehkä helpommin kumpi on nousi kumpi teili. Yleensä sen erottaa siitä, että nokka on vähän jyrkempi ja pidempi kuin teili, mutta joillain laudoilla sillä ei vissiin oikein ole väliä kummin päin menee. Asetetaan ton gripin niinku keskikohta niin keskelle tietysti kun saa, että tää varmasti riittää pituus. Ja sitten taputellaan vaan ympäri lautaa kaikki mahdolliset ilmakuplat pois reunoja myöten, että tulee varmasti tiivis, hyvä paketti. Sitten näiden reunojen hahmotus. Periaatteessa ei ole väliä, että millä kovalla, vaikka metallisella kiintoavaimella esimerkiksi voi raaputella merkit tuossa. Kuuluu vähän ikävä ääni, mutta näin ne reunamerkit näihin tehdään. Tosiaan hinkkaatte tälleen kunnolla näkyviin nuo reunat. Ja sitten ei muuta kuin mattopuukolla ruveta meistelemään näitä. Ihan rohkeasti vaan. Ei haittaa vaikka menisi vähän laudasta siivuakin, kun se voi hioa sitten pois. Tosiaan jos jäi reunat vähän karheaksi, niin otatte vaan ylimenneen palan tätä grippiä ja suoraan hinkkaatte tällä. Tosiaan gripissähän meillä ei ole vielä reikiä, niin ne on helpoin tehdä tälleen ja laittaa pultit niin kuin vastapuolelta ensin paikalleen. Ja sit vaan pamauttaa tällä trukilla. No, nyt siellä on reijät vastapuolella. No. Nämä kolot kannattaa kaivertaa ihan suosilla kunnolla auki, että ei jää kantaa sitten pultit grippiä vasten. Kannattaa ottaa ihan uusi mattopuukon terä tähän hommaan. Siitä tuli omasta mielestä yllättävän hyvän näköinen setti. Sitten trukit. Eli nämä on Independent Hollow Forget Stage 11 hopeiset koko 139. Nämä on 10 pinnaa kevyemmät ja vähän matalammat kuin tavalliset. Akseli ja kingpinni näissä on onttoja, mutta pitäisi niitä silti kestää. Näissä on ainakin vielä vakio medium trukkikumit, mutta porukka on vaihdellut Bonesin kumeja näiden tilalle. Sitten tosiaan ei muuta kuin pultit reikiin valmiiksi. Kannattaa kädellä pitää vastapuolelta kiinni ja trukithan tulee aina näin päin, että tää kingpinni tulee tälle sisäpuolelle. Mutterit on nylokkeja, niin ei tarvitse minkäännäköistä lukitetta. Nämä on ihan Orkis Indyn pultit. Ostin ihan tämmöisen skeittityökalun, millä saan tän kasattua. Räikälliset versiot oli loppu, mutta eiköhän tällä kertaa selvitä ilmankin. Olisihan nää paljon helpompi kiristää porakoneella, mutta mennään nyt tää työkalulla. Ei jaksa lähteä tallilta hakemaan. Ihan niin kiinni kuin vaan ikinä saat näillä käsivehkeillä. Siis niin kireelle, että
Noi pultit ei törrötä yhtään, ettei jää kenkiin kiinni. No niin, nyt on trukit paikallaan. Sitten tarvitaan laakerit seuraavaksi. Mulla on tämmöiset Ishod Wire G3 laakerit, kannivetty amerikkalaisen proskeittajan mukaan. Käsittääkseni täällä on sisällä 7 kuulaa ja lasikuitunailon häkki, minkä pitäisi kestää hyvin iskua joka suunnasta. Nämä on saanut tosi hyviä arvosteluja joka puolelta, niin laitetaan testiin. Renkana toimii 53-milliset 99A kovuusluokan Bones-merkkiset Time Beast striittirenkaat. Nämä on melko kovat, mutta kuulemma pitävät, eikä pitäisi jäädä flatspotteja. Oli vaikea päätös näitten ja Spitfiren Formula 4 välillä, mutta ihan puhtaasti värin takia valittiin Bonesit. Laakeri kuuluu laittaa renkaisiin kumipuoli ulospäin, eli mulla se on tää punainen puoli. Pistetään se tonne, siellä on 1 prikka välissä. Sitten rengas paikalleen ja ei muuta kuin painetaan. Noin, se on siellä paikallaan. Tuon kuuluu mennä ihan vähän sisälle ton laakerin. Sitten toinen puoli vielä, eli punainen ulospäin renkaasta. Noin, se on siinä. Pistetään prikka paikalleen ja mutteri päälle. Nämähän laitetaan silleen melko löysästi paikalleen nämä mutterit. Koko ajan kokeillaan tosta, että sinne jää pieni välys tai muuta voi mennä laakerin rikki. Mutta hei, kiva kun katsoitte. Tää oli mun ensimmäinen vähän vlogityylinen video. Jättäkää ihmeessä jotain kommenttia, että mikä oli hyvää, mikä oli huonoa. Ja pitäisikö mun tehdä enemmänkin tällaisia pätkiä vai keskittyä siihen pelkkään mopolla ajamiseen.